kysytä mitään, mutta korjataan sinne. Ei se mitään, mitä me pidän sitä, kun ei muuta. Kerrotte jo kenelle tää biisi tulee. Tää tulee kaikille kivoille ja ihanille naisille, joita on ihan helvetisti. Nami Nami! Yeah.
Vittu, jätkä juomaan. We'll be right back.
kiitoksia. Maistuuko viina? No vittu joo. Täällä ainakin maistuu. Ja vittu hyvälle maistuukin saatan. Joo! Tää on sellainen niitä skiroilla, aurinko mä en saa.
missas herran Texas on? Voisitko olla vähän jeesaamaan tota niitä seuraavassa biisissä, kun mulla toi ääni on vaan nyt mitä on. Mitä vierailijoita lavalle? Kyllä sä sen sit tiedät. Haluan vetää vaikka säkeistä, niin verrassa kertoo. Mikä on maailman paras bändi? Only made the time.